vaarallisesti tulee. Vaarallisesti sivusta. Ja sieltä Musa iskee kolmannen maalinsa. Tervetuloa eetteriin ja kiva päässä jutulle sun kanssa. Kiitos. Ja onneksi olkoon, sut on valittu naisten futsal-liigan lokakuun pelaajaksi. Tämmöinen kliseinen kysymys, miltä se tuntuu? No hyvältähän se tuntuu ja totta kai se motivoi treenaamaan ja pelaamaan sit vieläkin niin kuin paremmin. Et joo, hyvältä tuntuu. No niin, kiva juttu. Vaikka nyt tietenkin joukkuelajista on kysymys ja joukkueurheilusta, niin onko tuommoisilla, minkälainen merkitys tuommoisilla henkilökohtaisilla palkinnoilla tai tunnustuksilla, mitä tuossa esimerkiksi kauden aikana saa? No, kyllähän se niin kuin, no tietysti se on joukkuelaji, että niin kuin se, sillä merkitystä, että pääsee käyttämään niitä omia vahvuuksia siellä kentällä niin kuin joukkueen sisällä, että siihen on mahdollisuus, ja että pääsee ottaa sitä roolia kentällä, niin se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeä. Ja on mun mielestä se kysymys nyt vähän ohi, että mitä sä kysytkään. Niin, että kun sillä merkitystä sillä että kun joukkueellista on kysymys, vaikka saat yksilöjoukkueen sisällä, niin saa tunnustusta henkilökohtaisesti. No joo, kyllä sillä on merkitystä. Sitten tulee enemmän semmoista itsevarmuutta siihen tekemiseen. Mistäs tuo syyskauden hyvä vire johtuu? No, meillä on ollut hyvä tekemistä koko alkusyksy. Ja tietysti sai tuolta EM-karsinnoista, kun pääsin niin kuin ensimmäistä kertaa, niin sieltä sai semmoista tietynlaista niin kuin näkee, että millaista taso siellä on, että sieltä sai kyllä niin kuin paljon lisää omaa tekemiseen. Kyllä. Totean, Musa Futsalin alkukausi, niin sehän nyt on ollut aika jäätävä. 5 peliä, 5 voittoa. Palloliiton tulospalvelu sinulla näyttää hienosti vihreitä pallukoita siinä, niin mistä se, minkälainen teidän esim. Pre-season kausi oli ennen sarjakauden alkua? No, mä oon itse ollut niinku jalkapallopuolella. Mun loppukausi nyt olisi niinku vähän just ennen kuin niinku futsal-kausi alkoi. Et mä oon ollut niinku siinä yrittänyt olla vähän molemmissa lajeissa mukana, mutta on siinä tietynlaisia haasteita ollut. Mutta nyt kun tämä futsal-kausi on alkanut, niin just alkukaudesta saanut hyvää tatsia ja päässyt niinku heti tuohon tekemiseen mukaan. Niin, no ei se nyt kauhean huonosti tietenkään henkilökohtaisestikaan mennyt, että tosiaan tuossa lokakuussa teillä 4 peliä, niin sulla on henkilökohtaisesti 6+7, 13 pistettä, niin eihän se nyt ihan huonosti se siirtyminen jalkapallolta futsal-kentälle ole tapahtunut. No ei ole kyllä. Joo. Miten, kuinka paljon tuo Musa Futsal niin kuin harjoittelee viikossa? Niin kuin treeniä? Meillä on niin kuin maanantain fysiikkatreeni ja sitten tiistai, keskiviikko, perjantai pallollinen treeni. Ja sitten toi torstai just lepopäivä ja viikonloppuna sitten peli. Niin. Niin kuin katsoin tämän sarjaohjelmaa, että jouluun mennessä joka viikonloppu on pelejä ja reissuja. Se on tiivis tahti myös siellä naisten futsal-liigassa. Joo, kyllä siellä on tottunut siihen niin kuin rytmiin. Ja miten sitten, sä olit mukana myös Suomen EM-karsintajoukkueessa siellä Ukrainassa. Ja teillä oli Belgiaa vastaan, siitä otit 3-0 voito. Itsekin onnistuit siinä 2 maalia tekemään ja sitten Tsekkiä vastaan 1-3 voitto sitten kotiin emäntiä vastaan, Ukrainaa vastaan tuli tappio 4-1. Niin, minkälainen kokemus tuo EM-karsinta oli, tuli ekaa kertaa mukaan? No tosi hieno kokemus, että niin kuin näki tosi paljon sitä tasoa, että varsinkin niin kuin Ukraina-pelissäkin, kun pääsi itsekin niin kuin kentään, niin näkee, että millaista taso voi olla niin kuin korkeimmillaan. Että toi
Että kyllä mä oon sitä mieltä, että pitäisi niin kuin täällä Suomessakin saada nostettua liigatasoa just korkeammalle, että näkee, että millaista niin kuin sit on ulkomailla. Että kyllä niin kuin kiinnostaa ja motivoi pelata vieläkin korkeammalta niin kuin tasolla itsekin. Niin minkälainen ero se on, jos noin niin kuin raakasti sanot, niin minkälainen se ero on niin kuin esimerkiksi naisten futsal liigaa, kun on tuommoinen EM-karsinta, majupelit? No kyllä se on niin kuin tosi niin kuin vaativaa ja tosi fyysistäkin, että kyllä ulkomailla saadaan niin kuin saa erilaisia pelata, että tuomarit antaa pelata fyysistä peliä ja se peli on paljon nopeampi tempoisempaa ja pitää olla niin koko ajan hereillä. Niin ja vauhtiero on iso varmasti. Joo, kyllä. Ja niin se pitää ollakin, kun maan parhaat pelaajat on yhtä aikaa koolla, niin kyllähän se tietenkin tasoero sitäkin kautta syntyy. No te voititte viime vuonna Musa Futsalin kanssa Suomen mestaruudenkin ja olette tällä hetkellä sarjakärjessä, niin tavoite ei varmaan voi olla enempää eikä vähempää kuin Suomen mestaruus. No ei kyllä. Kyllä se on se sama tavoite, että mennään pikku askelin sinne päin. Kyllä mulla on luottavainen olo niin kuin omasta joukkueesta. No entäs, vaikka joukkuepelistä onkin kysymys, niin mites omat tavoitteet? No tietysti olen tehokas pelaaja niin kuin tuossa viimeistelyssä ja syöttöpelissä. Ja pystyy antaa joukkueen niin kuin avaimet voittoon ja niin kuin semmoisella omalla tekemisellä saada joukkueen menestystä. Mitkä sun vahvuudet tuossa pelikentällä on? No kyllä se tuohon hyökkäyspeliin niin kuin liittyy, että toi haastaminen on. Koen, että se on oma vahvuus. No entäs, onko ammattilaisuus? Minkälainen haave ja tavoite? No kyllä se on tietynlainen niin kuin tavoite mutta, ja, tai haave, mutta kyllä mä koen, että siihen on vielä niin kuin matkaamista tai niin kuin matkaa edes. Että itse koen, että omassa joukkueessa on niin hyvät mahdollisuudet kehittyä ja näin, kun on hyvä valmentaja ja joukkuekaverit, niin koen, että on hyvässä asemassa siinä suhteessa. Niin teillä on Musan futsalin kanssa, niin kuin tuossa mainittikin alussa, niin tiivis tahti tuossa liigassa jouluun mennessä joka viikonloppu peliä. Ensi viikon loppuna sitten sarjan kärkikamppailu. Siellä PJK tulee vastaan, niin minkälaista vääntöä odotat kärkikamppailusta? No odottavaisi mieli kyllä. Meillä olikin jo harkkamatsi tuossa ennen kauden alkuun, niin siitä sai niin kuin tietynlaista jo tatsia, että niitä vastaan, että ei ole niitä puskista, kun on uusi joukkue kumminkin liikas. Mitä sä odotat, että mitkä joukkueet on keväällä, kun playerit alkaa, niin mitkä joukkueet siellä kädessä on? No tietysti me ja varmaan GFT Ilves. No niin. Kiitoksia Jasmin ja tosi paljon tsemppiä tuohon loppukauteen ja onneksi olkoon vielä lokakuun pelaaja naisten futsal liigassa. Kiitos.